Hei taas kaikille ja hyvää Jumalan armon aikaa vielä niin kauan kuin se tässä riittää. Ja jos sinulla on siellä Raamattu, niin käydään tuonne psalmi 115. On sinne asti edetty näissä psalmin kommentoineissa ja tarkoitus käydä psalmit loppuun asti, jos Herra suoja elän ja aikaa riittää ennen kuin tempaus tulee. Ja sen jälkeen sitten jotakin muuta, mitä Raamatusta varmasti paljon löytyy runsaasti ja rikkaasti. Mutta otetaan psalmista 15 tähän käsittelyyn. Ei meille, oi Herra, älä meille vaan nimellesi anna kunnia, sinun armosi ja totuutesi tähden. Miksi pakanat saisivat sanoa, missä heidän jumalansa nyt on? Mutta meidän jumalamme on taivaissa, hän on tehnyt mitä tahansa, hän on tahtonut. Heidän epäjumalansa ovat hopea ja kultaa, miesten käsien töitä. Heillä on suut, mutta he eivät puhu, silmät heillä on, mutta he eivät näe. Heillä on korvat, mutta he eivät kuule. Nenät heillä on, mutta he eivät haista. Heillä on kädet, mutta he eivät käsittele. Jalat heillä on, mutta he eivät kävele. Eivätkä he puhu kurkkunsa kautta. He, jotka tekevät heidät, ovat heidän kaltaisia. Niin on jokainen, joka heihin luottaa. Oi Israel, luota Herraan. Hän on heidän apunsa ja heidän kilpensä. Oi Aaronin huone, luota Herraan. Hän on heidän apunsa ja kilpensä. Te, jotka pelkäätte Herraa, luottakaa Herraan. Hän on heidän apunsa ja kilpensä. Herra on huolehtinut meitä. Hän siunaa meitä. Hän siunaa Israelin huoneen. Hän siunaa Aaronin huoneen. Hän siunaa niitä, jotka pelkäävät Herraa, sekä pieniä että suuria. Herra kasvattaa sinua yhä enemmän ja enemmän, sinua ja sinun lapsiasi. Te olette Herran siunatut, joka teki taivaan ja maan. Taivas, jopa taivaat ovat Herran, mutta maan hän on antanut ihmislapsille. Kuolleet eivät ylistä Herraa eikä kukaan, joka menee alas hiljaisuuteen. Mutta me siunaamme Herraa tästä ajasta eteenpäin ja iankaikkisesti. Ylistäkää Herraa. Aamen. Ylistäkää Herraa. Kuinka moni ylistää Herraa ja kuinka moni jotain muuta. Aina jotain ylistettävää, palvottavaa ja tärkeää ja kiinnostavaa tässä maailmassa ja elämässä ihmisille aina on. Joka tapauksessa niin Raamattu kehottaa antamaan kunnia ylistyksen Jumalalle. Ihmiset usein antavat se jollekin muulle. Katsotaan vaikka niitä tässä vähäsen. Jakeessa yksi tuo me on Israel jälleen. Ja verrattuna kaikkiin muihin maailman kansoihin, mitä ollut on ja on ja mitä tästä jäljelle vielä kenties myöhemmin jää. Mutta se on Israel. Ja jälleen tuo meidän Jumalamme on Abrahamin, on se Abrahamin Jumala, Iisakin ja Jaakobin Jumala, joka ei ole Thor, Wotan, Freja, Siva, Krishna, Vishnu, Brahma, Maria, Venus, Apollo, Zeus, Jupiter tai joku baali. Jälleen tuo opilliset viitteet voidaan löytää tuollaisiin hopeisiin, patsaisiin ja muihin, jotka korottavat jotakin, joka lankesi alas Jupiterista. Katso vaikka tuo apostolin teko 19 ja 35. He viittaavat tämmöisiin kuviin, epäjumaliin, jotka on tehty siitä kuvasta, ilmestyskirja luku 13 ja 15, apostolien teot luku 19 ja 24-38, silloin kun koko maailma tulee palvomaan petoa. Koko maailma tulee palvomaan vielä petoa. Tällainen aika on tulossa. Elämme nyt vielä tässä armon aikaa, mutta tämä hiipuu kohti loppua, niin sitten mennään tuollaiseen myöhemmin ahdistuksen aikaa ja pedon yhteiskuntaan. Tässä psalmissa, tätä psalmia yksinkertaisesti ei voi, tässä ei voi korvata Israelia kirkolla. Vaikka niin monet sitä kommentaattorit ja muut kirkollistajat ovat halunneet tehdä.
Israel on Israel ja tämä kirkko tässä kirkon ajassa kirkko on kirkko. Siis puhutaan Jumalan kirkosta, joka tarkoittaa sitä, jossa ovat sitten niin kuin Jeesuksen Kristuksen omat. Sitten siinä, kun Paavali puhuu juutalaiset pakanat ja Jumalan kirkko. On hyvä muistuttaa aina lukijoita ja kuulijoita, että tuo päivä Jumalan kalenterissa ei ole tuo pääsiäisjuhla 33 anno domini, vaan tuo päivä Jumalan kalenterissa, se ei ole myöskään helluntai 33 anno domini, eikä tuo päivä ole myöskään kirkon aika. Tuo päivä, missä tässä puhutaan, Raamatussa puhutaan, on Jumalan kalenterissa sellainen päivä, kun hänen poikansa palaa takaisin. Siihen kaupunkiin, jossa syntiset murasivat hänet. Ja hän silloin ottaa maan haltuunsa ja saa kaiken kunnian, tunnustuksen, kirkkauden ja palvonnan, joka hänelle kuuluu. Kun tämä kunnioitettava kirkastunut adventti on tullut ja sitä lähellä on myös ollut myös tämä kansakuntien annihilaatio, joka toi tuon esiin Jumalan pojan Danielin 70 vuosiviikkona ja tuo esiin tuon milleniumin. Ja nämä tulevat olemaan pääaiheita tässä psalmissa, psalmista 1 aina psalmiin 150 asti. Ja siellä tosiaan Harmagedonilla tulee todella suuri tämmöinen tuho olemaan silloin ja ahdistuksen aikana valtavat tuhot ja sodat raivoavat ja riehuvat sitten. Synnin seuraukset oikein todellisuudessa käytössä. Mutta Herra Jeesus Kristus tulee takaisin toisen kerran ja silloin tämä ja perustaa sen rauhan valtakunnan, tuhatvuotisen kuningaskunnan ja silloin tämä synnin pelehtiminen täällä sitten saa siltä osin loppuunsa. Omistautuneesti voidaan sanoa, että Jumala voi kirkastaa oman nimensä Johannes 12.28 saamalla kunnian ihmiseltä. Toinen Mooses 14.17. Jakeessa 2. Joka kerta kun saatana puhuu kirjoituksissa, niin hän puhuu tämmöisillä kysymysmerkeillä. 1 Mooses 3:1, Jobin kirja luku 1:9. Tai sitten käyttää sanaa jos. Tuo katso Luukas 4:3, Matteus 27:40. Jakeessa 3. Jumala on ainoa, yksi ainoa, joka voi tehdä mitä hän haluaa. Kaikkina aikoina. Ja selvitä siitä kaikin puolin. Katso Galattalaiset 1:15. Myöhemmin hän on ainoa, jolla on sekä oikeus ja voima tehdä niin kuin hän haluaa kaikkina aikoina. Ja lopulta hän on ainoa, joka aina tekee oikein kaikkina aikoina, aina silloin kun hän tekee niin kuin häntä miellyttää. Nuo pakanoiden epäjumalat jakeessa 4 ovat heidän jumaliaan lainausmerkeissä. Katso psalmi 82. Ne ovat ihmiskätten tekoa. Jos katsotaan, että nykyajan ja männä kymmenien vuosien tieteellistä kehitystä on tietokoneita, pelikoneita, autoja, lentokoneita, on taloja, joissa on paljon tekniikkaa, leluja, veneitä, aseita, telkkareita, radioita, kaikenlaisia prosessoreita ja elektroniikkaa, pesukoneita, jääkaappeja ja niin edelleen. Nuo tietokoneet ovat mekaanisia ja tämmöisiä sähköisiä. Niissä ei ole elävää sielua. Ja ne eivät voi tehdä tällaisia samanlaisia tekoja, mitä ihmiset pystyvät toimimaan ja tekemään. Ne eivät voi edes
ajatella ja kuvitella asioita ennen kuin vasta sitten, kun ihminen on ohjannut ne siihen tekemään niin. Se on niiden kierrossa, että ne näkevät, kuulevat, haistavat, liikkuvat ja toimivat, ajattelevat ja toimivat tietyllä tavalla, miten ne on laittu toimimaan. Heillä voi olla kaikki tämmöiset fyysiset vermeet niin sanotusti. Voi olla suut, silmät, korvat, nenät, kädet, jalat, kurkku, jakeet 5-7. Mutta niissä ei ole sielua. Ja ihmisen henki ei ole niissä. 1 Korinttolaiset 2:11. Niissä ei ole elämän henkäystä. 1 Mooses 2:7. Ihmistä tulee elävä henkilö, elävä sielu, kun tulee tuo elämän henkäys Jumalalta. Ja noissa vekottimissa voi sanoa, että tuo ihmisen henki on, voi sanoa, Herran kynttilä, sananlasku 20:27. Ei joku tämmöinen voimalaitos tai joku muu tällainen sähkövoimala, josta saadaan sähköä, joka voisi olla sitten lähde tämmöisille Frankensteinille tai Darwinille. Muistan vaikka tuo pienen pieni allas, joka sattumalta muodosti polypeptiidiketjut, aminohappojen sellaiset, mutta se ei ole ihmiselämän lähde. Mitkään tämmöiset sähkömagneettiset muut jutut eivät ole ihmiselämän lähde. Darwinistit ja monet muut sitten ajattelevat, että sattuman sanelemana on sitten syntynyt tämmöisiä polypeptiidiketjuja ja aminohappoja ja muita sitten, että ihmisen rakenteita. Ne, jotka ovat tehneet niitä, ovat kuin ne. Jae 8. Voidaan sanoa, että tämmöinen katolilainen isä, joka on jonkun käännyttänyt sitten Matteus 23:9, Luukas 20:46, on ehkä vähän parempi kuin hänen tekijänsä. Sillä hän on kaksinkertaisesti enemmän helvetin lapsi, Matteus 23:15, kuin tuo pappi, joka loi hänet vedestä, niin kuin jotkut luulevat joissain tämmöisissä katolisissa kirkossa ja monissa muissa, että joku vesikaste, niin se on joku uudistava tekijä tai jotain muuta. Uudistus tapahtuu siinä, kun uskot Herran Jeesukseen Kristukseen ja hän tulee sinuun, Kristus sinussa kirkkauden toivo, ja hän saa aikaan uutta. Se on uskon asia, ei niinkään veden asia. Vesi liittyy taas enemmänkin kuuliaisuuteen. Jos laitat uskosi johonkin yhteenkin tällaisten pakanoiden niin sanottuihin lainausmerkeissä jumaliin, Jae 2, niin silloin sinusta tulee tavallaan ihmiskätten työ. Jae 4. Ei Jumalan kätten työ. Tämä selittää, kuinka ihmiset, kuinka heillä voi olla silmät ja he eivät näe, ja korvat eivätkä he kuule. Matteus 13, jakeet 14-16, Johannes 12:40, apostolit 28-26, roomalaiset 11-8 ja niin edelleen. Tuo fyysinen elementti on läsnä, niin kuin se on vaikka jossain robotissa, mutta se ei voi toimia, sillä tuo ihminen on kuollut. Todellakin kuollut. Efesolaiset 2:1-5. Yhtä lailla niin kuin kuollut. Kolossalaiset 2:13. Kolme ryhmää voidaan mainita,
joiden tulisi luottaa Herraan ja nähdä hänet apuna ja kilpenä. Tuo apu on tuollainen aggressiivinen toimi, voisiko sanoa vihollista vastaan, ja tuo kilpi on suojaksi tuolta viholliselta. Ensinnäkin tuo Israel, niin siinä mitä tulee tämmöisenä kehotuksena, joka on annettu juutalaisille ahdistuksen aikana, joita on kiusattu laittamaan sivuun tuollainen esimerkki siitä, mitä Sadrak, Mesak ja Abednego kokivat. Ja lankeamaan ja palvomaan tuota kuvaa kuvapatsasta. Toisena tuo Aaronin huone. Leeviläinen pappeus, jotka tulevat palvelemaan milleniaalisessa temppelissä Hesekiel luvut 40-42 tuon Messiaan alaisuudessa, mutta jotka tällä hetkellä on kutsuttu ja aikojen saatossa palvomaan tuota Baalia, ilmestys 2.14 temppelissä, haureudella, ilmestyskirja 2.20-21 ja kannibalismilla tällaisena uskonnollisena tapahtumana. Katso psalmi 14.4 ja luku 53.4. Kolmantena, te jotka pelkäätte Herraa, ja 11, voisivat olla pakana käännynnäisiä Israelille. Ahdistuksen aikana, katso ilmestyskirja luku 7 ja 9, jotka on kiusattu ostamaan ja myymään, ilmestyskirja 13 ja 13-17, heidän sielunsa hinnalla. Ja siihen tuo ilmestyskirja luku 14 ja 9-11. Suuret joukot näistä niin tulevat pelkäämään häntä, joka on kykenevä tuhoamaan sekä sielun että kehon helvetissä. Matteus 10.28. Ja jotka tulevat kuolemaan, ilmestysluku 6.9.12, luottaen Jumalaan, heidän apunaan ja heidän kilpenään. Onko Jumala sinun apusi ja sinun kilpesi silloin, kun se tarve tulee? Monet kommentaattorit ovat luonnollisesti missanneet nämä jakeet ja kaikki ne profeetalliset asiat, mitä niihin liittyy. Kun hän sanoo, että Herra on huolehtinut meistä, jakeessa 12, niin hän puhuu näistä kolmesta luokasta, jotka tässä mainittiin. Milleniumissa kaikki kolme luokkaa nousevat ylös, jos he ovat joutuneet marttyyreiksi. Ja kaikki nämä kolme ryhmää tulevat olemaan minun isäni siunattuja. Katso Matteus 25.34. 25. luku ja 34. Milleniumissa tuo Aaronin huone tulee erotetuksi tuosta 12 heimosta, vanhan testamentin heimosta. Ja tuo sinä noissa jakeissa 14-15 viittaa samaan kolmeen ryhmään, tai te, sanotaanko paremminkin näin. Te tuossa jakeessa 14-15 viittaa näihin kolmeen ryhmään. Ja se on tämä suuri lasten lisääntyminen jakeessa 14, johon viitataan jälleen takaisin tuolla psalmissa 87 ja 5 ja 6, luku 14 ja 5, luku 24 ja 6, luku 48 ja 13 ja luku 102 ja 18. Ja näitä herkästi yritetään tähän kirkon aikaan tunkea näitäkin jakeita sitten väittämään, että ne kuuluisivat jotenkin tähän erityisesti. Varmin todiste, että tämä konteksti tässä on milleniaalinen, on jae 17. Kuolleet
eivät ylistä Herraa. Ja Jesaja kertoo sinulle, keitä nämä kuolleet olivat. Jesaja luku 26 ja jakeet 13-15. Johannes kertoi, että he eivät ole tuolla silloin maisemissa ylistämässä Herraa, koska ne pysyvät kuolleina milleniumin ajan. Ilmestyskirja luku 20 ja 5. Tästä ajasta eteenpäin on sama kuin tästä ajasta eteenpäin psalmi 113 ja 2. Ja se ei ole tämä kirkon aika tai vanhan testamentin aika. Olemme ihan eri aikakuvioissa, mitä tulee tähän psalmiin. Jae 16 antaa sinulle Jumalan mielipiteen, mitä tulee Houstonin avaruuskeskukseen, Cape Kennedyin, Venäjän, Kiinan ja minkä tahansa muun maan kaikenlaisiin avaruuskeskuksiin ja näihin suunnitelmiin näistä avaruuden valloittamisista. Ne kuulostavat tietysti jännittäviltä käydä tuolla avaruudessa ja katsoa, mitä siellä on ja niin poispäin, mutta siihen tuhlattuihin miljardeihin nähden, niin tulos on ollut aika vaatimaton. Ihmisen hallinta, mitä tulee Raamattuun, Raamatun henkeen, on korkeimmillaan siellä, missä kotkat lentävät. Katso 1 Mooses, luku 1 ja 26. Sillä siitä ylöspäin, niin kaikki on Jumalan tällaista hallintavaltaa. Ja mitä tulee Jesaja 24:21 ja Efesolaiset luku 6 ja 12, niin hän antoi tämän hallintavallan ja tuon alueen vallan näille hengelliselle pahuudelle korkeissa paikoissa siellä ylhäällä. Sinä olet ulkona rajoistasi, apostolin teot 17 ja 26, jossain raketissa, joka jättää tämän stratosfäärin. Ihmisellä ei ole mitään asiaa kuuhun, ja tämä on ilmeistä siitäkin seikasta, että sinne tuhlataan miljardeja ja miljardeja päästäkseen sinne. Ja kuitenkin se, mitä sieltä tuodaan takaisin, on joku kuollut kivi, joka vastaa yhtä paljon tähän elämän alun salaisuuksiin kuin joku tomukasa. Saat vastaavan, kun käyt hakemassa jonkun hiekkakasan tuolta jostakin tai kuolleen kiven paljon halvemmalla, kun lähdet kuuhun sitä hakemaan. Jos haluat tietää elämän alun ja historian alun ja mitä meillä on, niin ne on siellä Raamatussa kyllä olemassa. Ei tarvitse sen kummin kuuhun lähteä sen takia. Tai Marsiin tai muualle. Tämän tähden maa ja maailma ei koskaan tule olemaan siinä kunnossa, niin kuin sen pitäisi olla, ennen kuin sitten vasta kuin ihmisen poika tulee, hebrealaiskirja luku 2 jakeet 6-7, ja hän tulee tänne maan päälle johtamaan sitä, hebrealaiset luku 2 jakeet 8 ja 9, ja sitten se on jakeen 18 mukainen, ylistä Herraa. Milleniumissa se on sitten sitä, että Herraa ylistetään ja siellä on Herra hallitsemassa kaikin puolin. On hyvä tässä ajassa varmaan aloittaa se Herran ylistäminen niin sanotusti ja ennen kaikkea hänen pelastuksensa vastaanottaminen. Niin kuin Raamattu selkeästi sanoo, usko Herran Jeesukseen, niin sinä pelastut. Ja näin tässä armon ajassa, missä vielä olemme, niin pelastumme armosta uskon kautta Raamatun Herran Jeesukseen Kristukseen. Ja siinä tulee tietysti uskoa häneen ja saada tämä pelastuksen lahja, ja on tärkeää, että käännyt pois siitä entisestä turhasta syntielämästä niin sanottuun parannukseen ja niin poispäin. Ja koska Raamattukin sanoo, että kaikki ovat syntiä tehneet ja jääneet vajaaksi Jumalan kirkkaudesta. Eli se, mitä itse et pysty täyttämään, etkä pysty täyttämään, etkä petaamaan itsellesi iankaikkista elämää, etkä kiipeämään sinne, etkä mitään sinusta ei löydy mitään riittävästi niin hyvää, sinä olet vain syntisäkki, niin Jumala on tehnyt sen mahdolliseksi. Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa. Ja Jumala on armosta rikas, laupias Jumala ja tahtoo antaa synnit anteeksi ja sinullekin antaa iankaikkisen elämän.
hänessä ja mahtavan tulevaisuuden. Usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut. Kaikki muut epäjumalat ja muut vievät sinut tuhoon ja turmioon ja helvettiin. Niin olkoon. Aamen.